suupielet nousee kunnolla ylös, niin on aiheellista myöskin saada hieman kohotusta sinne poskipäihin. Ja toki me saadaan kohotettua niitä poskipäitä sillä, että kun vapautetaan lihasta täältä poskiluusta alhaalta päin, se saa lisää nostetta siitä, mutta samaan tapaan kuin kaikkialla muuallakin kehossa, niin ne kohdat, joissa lihakset on aktiivisemmat, niin niihin kohtiinhan saadaan pumpattua lisää voimaa, lisää volyymiä. Ja tämä toimii myös meidän poskien kanssa. Eli nyt jos liuotat ylähuulen ylähampaiden yli, ja nyt vie ajatus sinne poskipäihin, ja hyvä. Pyri välttämään sitä, että sinne tulisi hirveästi ryppyjä silmän ympärysalueelle. Ei siirretä ongelmaa yhdestä kohdasta toiseen, mutta jumpataan vielä muutama toisto. Ja jos tämä on liike, jota et ole harjoitellut, niin voi olla helpompaa pitää kevyesti sormenpäät siinä poskipäillä, jolloin sä tunnet sen lihaksen aktivaation siellä sormenpään alla. Jos taas liike on tuttu, niin sen voi tehdä ilman kosketustakin. Hyvä. Rentouta ja kevyesti naputtele sieltä poskipäät. Ja tämä on nyt sellainen, minkä suosittelen tulevan viikon harjoitteeksi. Eli ihan aina kun on se sopiva hetki, niin tuo ylähuuli hampaiden yli. Voit pitää alahuulen siinä ylähuulta vasten ja sitten vaan treenaa poskipäin. Mutta sitten kannattaa myöskin muistaa, että nämä poskilihakset väsyy ihan yhtä lailla kuin mitkä tahansa muut lihakset, kun niitä treenaa ja jumppaa. Eli palautteleva, vapauttava taputtelu on sielläkin paikalla. Ja